Morjesta ja tervetuloa takaisin kanavalle. Tänään perehdytään semmoiseen aiheeseen kuin webscrape. Se on tiedon keräämistä erilaisilla työkaluilla, erilaisista lähteistä. Voidaan scrapeata sivujen käyttäjädataa, käyttää siihen erilaisia työkaluja, että mistä porukka löytää sinne. Voidaan scrapeata Instagram-profiileja, linkkariprofiileja, TikTok-videoita, trendaavia semmosia. Ja sen jälkeen voidaan sitä dataa hyödyntää erilaisissa toimissa. Dataa, mitä voidaan kerätä, voi olla tuotteiden hintoja, voidaan tehdä hintavertailua. B2B-puolella voidaan lähteä kylmäkontaktoimaan asiakkaita tietyillä hakuehdoilla, voidaan hakea Google Mapsista niitä tai ihan Googlen normaalista hausta. Jos olet uusi kanavalla, mä oon Sami. Tällä kanavalla puhutaan automaatiosta, tekoälystä ja niiden automatisoinnista ja mitä kaikkea niillä työkaluilla pystyy tekemään. Kannattaa tilata kanava ja pistää kello päälle, niin ei mene nämä mun videot ohitse ja pysyt kärryillä, mitä kaikkea mä puuhailen. Webscrapingista puhuessa Apify on mun mielestä helppokäyttöisin alusta. Siellä on erilaisia aktoreita valmiina. Siellä on graafiset käyttöliittymät, millä niitä voidaan käyttää, tai voidaan Maken puolella käyttää aktoreita myöskin, mutta silloin pitää sorkkia vähän enemmän JSON-koodia niitä käyttäessä. Perinteisesti webscraping on vaatinut koodaustaitoja, mutta Apify on tehnyt siitä helppoa ja ei tarvitse koodailla mitään. Ja mitkä on sitten webscrapingin hyödyt? Säästää tosi paljon aikaa manuaaliselta duunilta, ei tarvitse esimerkiksi meidän verkkokauppa kerrallaan läpi ja katsoa tuotteiden hintoja. Saadaan reaaliaikaista dataa, mitä siellä sivuilla on. Ja voidaan tosiaan sitä meikkiä käyttää automatisoimaan se tiedonkeruu ja saadaan tehtyä sillä datalla haluttuja asioita suoraan. Sitten voidaan hypätäkin tonne Apifyn ihmeelliseen maailmaan. Apify löytyy osoitteesta apify.com. Täällä on mahdollisuus tehdä ilmainen tili, millä saa käyttää $5 eestä Apifyn aktoreita. Sillä pääsee yllättävän pitkälle jo. Pystyy tosi monta scrapausta tekemään. Ja tarvittaessa voidaan hypätä tuonne kalliimpiin tilauksiin. Se on starteri, scale ja bisnestä ja niin poispäin. Sitten jos hypätään tänne itse konsolin puolelle, niin täältä löytyy Store, missä on valmiiksi tehtyjä scrapereitä. Ja nämä on sen verran fiksusti nimettyjä, että nimi kertoo aika lailla suoraan, mitä se tekee. Tuolla on Google Search Result Scraperia, Website Content Crawleria, Instagram Scraperia, TikTokiin, Amazoniin, on Twitteriin, linkkariin erilaisia. Tänään me käytetään tätä Apifyn oma tekemää Instagram Scraperia. Voidaan täältä testata. Pistetään urliksi mun oma IG-tili. Täältä pystyy scrapeata postauksia, kommentteja ja mitä kaikkea muuta. Pidetään postauksissa. Aloitan sieltä 10 uusinta postausta. Tähän pystyy säätämään, että minkä päivän jälkeen ne on. Ja painetaan Save and Start. Voidaan klikata täältä logi, saada auki, mitä täällä tapahtuu. Siellä on Cheerio Crawleri startannut. Hommat kunnossa. Crawleri starttailee. Ja täällä price-kohdassa nähdään se hinta, mitä tämmöinen yksi scrapeaus meille kustantaa. Se on nyt 36 sekunnissa scrapeasi 10 postausta ja se maksoi vähän reilu 2 senttiä. Sitten voidaan mennä output-kohtaan ja täällä näkyy kaikki viimeisimmat postaukset, mitä mä oon pistänyt tonne omalle Instagram-tilille. Siellä on yksi Reels, ainakin siellä näkyy resoluutiot ja siellä on vähän muutakin dataa, mutta mitä me voidaan
tällä Instagramista skreipatulla datalla sitten tehdään. Voidaan käyttää sitä esimerkiksi tone of voice-analyysien tekemiseen. Ihan sika hyvä sosiaalisen median toimistoille, jos lähdetään tekemään sisältöä asiakasyrityksille eikä ihan varmoja, miten ne on sitä somea kirjoitellut sinne, niin voidaan skreipata sieltä esimerkiksi 10-15 viimeisintä postausta ja ajella ne tone of voice promptin läpi, saada ohjeet sieltä AIlle, Cloudille tai ChatGPTlle, että minkälaista sisältöä lähdetään tekemään ja voidaan siitä jatkaa sitten sisällön tuottamista. Miten tämä sitten toimii Makeillä? Make on automaatialusta, mikä ei myöskään tarvitse koodaustaitoja, niin täältä painetaan vaan Create a new scenario. Tänne voidaan pistää vaikka set variable alkuun, mikä nimetään Instagram. Sitten voidaan täältä pistää sama linkki, mikä oli tuossa Apifyn puolella. OK. Sitten tarttetaan se Apify. Ja Apifyssa puhutaan aktoreista. Ne on noita, mitä tuolla Apifyn puolella puhuin. Painetaan Run Actor. Ja täällä näitä onkin vaikka kuinka paljon. Niin se löytyy täältä aktorin nimen alta. Apify Instagram Scraper. Voidaan tuolta copy to clipboard. Kopioidaan tänne. Löytyy täältä. Ja tässä listassa näkyy kaikki scraperit, mitä on Apifyn puolella tullut käytettyä. Sen takia mullakin näitä täällä useampi on. Näin. Sitten input JSON. Painetaan täältä Apifyn puolelle JSON. Sieltä aukesi koodi. Kopioidaan kokonaan. Liitetään se tänne. Tämä tulee tänne suoraan pötköksi, niin voidaan vähän siistiä tätä ja etsiä tuolta toi urli, mihin se on menossa. Poistetaan tämä orkis täältä, mikä on, ja lisätään tämä meidän set variablen Instagram tonne noitten guote-merkkejä väliin. Ja painetaan, että saa synkassa ton Apifyn kanssa sen. Painetaan OK. Kun ajetaan aktori, se antaa sieltä datasetin ulos, niin sillä ei vielä itsessään tee mitään. Niin meidän tarvitsee täältä Apify-moduulista ottaa get dataset items. Täältä dataset ID:ksi valitaan default dataset ID. Raahataan se näin. Ja OK. Voidaan tähän väliin tallettaa tämä ja painetaan kerran run. Nyt nähdään tuolta variable name, Instagram, variable value. Se mikä olikin. Täältä rullailee. Siinä meni se reilu 30 sekkaa. Apifyn puolellakin, että se sai skreipattua sen. Näin. Nyt sinne hyppäsi ykkönen ja heti perään hyppäsi tuohon get dataset items kohtaan myös. Klikataan täältä. Täällä nähdään statseja, mitä toi aktori on käyttänyt, plus saadaan se default dataset ID. Ja sitten kun katsotaan täältä, mitä toi datasetti on syönyt, niin tadaa! Täältä löytyy postauksen ID, tyyppi, video, caption, mikä siellä on ollut. Se näkyy häsärit, mitä on ollut. Ollaanko mainittu jotain? Nähdään ensimmäinen kommentti ja viimeisimmat kommentit. Videon urli. Onko child posteja? Ei ole. Nähdään videon pituus. Sama homma toisessa. Sekin on ollut video. Video.
aika lailla reelsejä mä sinne on postaillutkin. Ja täällä on 10 näitä. Näin. Sitten me halutaan vähän pilkkoa dataa tuolta. Niin lisätään uusi moduuli. Valitaan array-aggregaattori. Täältä source-moduuliksi get dataset id. Ja täältä valitaan caption, mitä me halutaan sen tuovan läpi. Näin. Ja itse asiassa tässä vaiheessa on hyvä tehdä. Lisätään tänne toinen set-variable. Nimetään tämä dataset id. OK. Valitaan täältä. Toi kopioidaan ja lisätään se tänne. OK. Raahataan toi tonne ja viedään kello näin. Noi datasetit pysyy Apifyn päässä hyvän aikaa säästössä, niin meidän ei tarvitse joka kerta ajella itse scraperia läpi, vaan me hyödynnetään sitä samaa dataa, mitä siellä oli jo. Niin apuna tässä. Näin. Sitten painetaan run once. Run anyway. Näin. Niin nyt huomataan, että täällä outputissa arrow ja siellä on caption pelkästään näissä jokaisessa. Tarvitaan sheetsi ja nyt kun on monta riviä tulossa, niin tarvitaan bulk add rows. Ja täältä etsitään meidän sheet, mihin me halutaan ne tallettaa. Sheet name on taulukko 1. Column range asetetaan. Ja täältä valitaan näin. Painetaan tallenna ja testataan. Syy, minkä takia tämä ei toimi, on se, että meidän pitää tänne väliin iskeä vielä iteraattor moduuli, mihin me tiputetaan tämä arrow näin. Ja sitten täältä iteraattorista vaihdetaan caption kohta ja uudestaan. Niin nyt se lähtee tiputtelemaan niitä postauksia meille sinne Google Sheetiin. Noin. Nyt meillä on siellä 10 postausta. Täältä meillä on 12. Se noin muutamat pisti parin kertaan. Näin. Nyt meillä on 10 IG-postausta Google Sheetissä. Sitten avataan Cloud, pistää sinne meidän Tone of Voice-analyysi. Näin. Se kysyy meiltä tekstiä, se tekee sitten muodollisen tason, lämmön ja ystävällisyyden ilmenemisen. Tähän me valitaan täältä nämä meidän 10 IG-postausta. Tullaan Cloudeen. Näin. Sieltä tuli yhteenveto siitä, minkälaista toi teksti on. Siellä on muutama englanninkielinen postaus välissä, niin se hieman sekoittaa, mutta muuten näyttää ihan hyvältä. Vastataan, että ei tarvitse tarkentaa. Ja sitten se antaa meille ohjeet täältä, minkälaista tekstiä me halutaan. Ja tätä voidaan käyttää system promptina esimerkiksi Makeissa tai otetaan täältä tämä talteen. Kirjata tarina Bambista. Tässä on Tone of Voice-ohjeet ja copypastetaan siihen toi meidän analyysi. Painetaan enteriä ja näin saadaan sisällöstä huomattavasti personoidumpaa ja itseltämme kuulostavaa. Ei ole niin geneeristä tekoälyn tekemää tekstiä. Semmoinen oli web scraping lyhykäisyydessään somen osalta. Kannattaa mennä katsoa noi Apifyn sivut, mitä kaikki scrapereita sieltä löytyy.
Kannattaa eka testailla niitä siellä Apifyn puolella, mitä kaikkea dataa sieltä saa ulos, ja sen jälkeen lähtee niitä jatkojalostelemaan Maken avulla. Apifyssa on mahdollisuus myös lähettää webhookiin tietoja. Se onnistuu valikoiden kautta, niin sitten ei tarvitse Maken puolella leikkiä niin paljon sillä JSON-koodilla, vaan saa suoraan Apifysta vietyä tiedot sinne. Jos tykkäsit videosta, iske peukku ylös, muista tilata kanava, painaa kelloa ja ei muuta kuin ensi video. Se on morjens!